te ankara. Mulla on ite sellainen, mä oon käyttänyt nuuskaa, mitä mä oon niinku 20, mä oon käyttänyt niinku... Nikke vastaan rappaa aatami! Mä käyn aina pari kertaa vuodessa, mä käyn pari kertaa tuolla. Nyt tekin pakasti sen verran täynnä, että mä voisin vaikka jakaa ilman. Joo, hieno saa vitumaan maassa. Mä myyn ite aina sen, kun saa omat takaisin. Tästä tulee varmaan aika mehevä battle. Mitä mieltä yleensä on ollut? Sulla on hyvä meininki. Kivihokkeri, sä oot sen kehi. Se on upea poika, niin kuin jengi huus, Lahti tulee voittaa. Kyllä siihen, mä heitän aina vitu hitaasti, mut tän ois pitänyt olla se oikein vitu finaaliin. Ja sun riimit ihan paskoja, lähet takas nastolaan, raapi niitä karstoja. Elä juhlaa, me sut on nähty. Kyllä siihen, menikin ei oo ikinä vittu täytyy. Kyllä siihen, sä sut mä sun vittu ottaa paskaa. Se yhtä ruman kun sun vittu snoppaa taskat. Kato nyt tai vittu jotain ankkuriin. Vittu mä tuun kääntää sut suoraan parkuriin. Me parturi, ai sä olit jo. Mä voitan 3 000 heitä sulle koliko. Kyllä sä tiedät, jäbä aina tulee häviin. Mä otan taas ne rahat, mut en mä tarjoa kännin. Niin kun nimi tuu useesti. Niinkä meininki, aina vittu skuuteisiin. Sä et pysty kissa, mä vittu ikinä. Myös tulee itekin, mä olin sen, joka sytytti suhun kipinä. Vittu alla tunnusta räppäämään. Kyllä tiedät, te jatka oli pirin käyttäjä. Koska mä kerran teille uudestaan. Mä oon vittu syy, et sä vittu lopetit käyttävästi kovii huumeita. Nikke, joutuu laittamaan noni uudestaan. Sä oon se kaveri, kyllä sä pyysit itse kovii huumeita. Ja todellakin, sä oon niin hyvät paskaa. Kuka vittu haluu lähteä enää Nikkeen vastaan? Ja todellakin, se on paljon anna. Vittu Nikke, mä voitan 3 000 tarjon kaljat. No todellakin. Mä tarjon 3 000 sulle näsit hautajaiset. Mitä vittu? Todellakin, niin kuin tunkisin. Mä oon Suomi levittu. Todellakin, todellakin nyt vähän feikkasin. Sä voit päästä lähteä itse vetää mukaan piliston jalkentaa pleikkariin. Mä todellakin, mitä vielä riittää? Todellakin, oota minä voittaja nyt viittää. Mä todellakin, antamaan parhaan. Sä oot paskajat, eikä kannata edes kannata battlaa. No mitä vittu? Sä Nikke ankara, ihan hirveä jävä. Sun on turha alkaa vuotaa. Koska tiesit, et mä rappasin sen, minkä mä oon luonut. Mä pystyn myöskin tuotaan. Joten kurottaa striimit. Lennottaa, nyt te vittu unohtaa cheekit ja muutenkin. Mä oon Lahden oikee äijä. Vittu sä voisit koittaa, mutta tänä ei oo sun oikee päin. Tiiä, kun heittä setti jalko pella. Mä katson sun nenän karvo ihan vitu palko sena. Kato noita vitsi ja tullu lonkero. Kyllä tiiä, mä nään sun keinä vitu onkelon. Kato ton ilmettä, kato nää vitu pupini. Se meininki on ollu mulle ihan vitu rutiini. Mä rutistin sen jävä, sä katot mua vitu ylöspäin. Ja mun on pakko sano vittu myös näin. Voi vittu tää jatka on persän reikä. Vaihtasit ennen pyhimys, niin sä voit vaihtaa meikää. Ja se on oikein se aivan vittu totta. Tää on se TYYKIKYLÄ vittu narkkari. Jengi he ollu ei edes vittu kuulolla. Mut kyllä sä tiedät on meininki vittu kuulostaa vittu uudelta. Koska aatami tää sä et vittu tekistä ilman mua. Mä voisin sano vittu paremmin vittu ilmas tuo. Kato nyt sua, tärkkäri äijä Lahesta. Kyllä sä tiedät tääkin äijä tunnetaan niistä vaiheista. Mut hei! Kai sä vittu hommat sukseen. Kai sä vittu jäätyylä jos valvoo viikon putkeen. Mä vedin kovin huumeen, varmaan viime vuonna. Tulin paikalle ja joutuin Nikkeen suolaan todellakin. Sä tiedät kyl itsekin, et mikä räppää Nikkeenkin kanssa on varmaan mun kikkeli. No todellakin, et voi olla tohtu vittu, ei voi oo vittu. Jotta battlaat et mä oon isti, et on pakko
olla vitsi. On paras mun rastastuksessa tänään enemmän kuin normaalisti. Todellakin, se on pakko. Koska Nikke kun lähtee mukaan pane, niin se on aina vittu takapäin. Todellakin, kyllä selvi. Koska kun mä panen Nikke, hän käytä vittu mitään keeliin. Hän todellakin kannattaa kasvaa. Vittu kun lähet vittu edes, vittu aatami vastaan. No todellakin, avaan taas ihan harret. Koska sä haet eläimiin valtatien varret. Ja syöt niitä, mä tulin nyt syötiks vaan. Jos sä haluut tänne, niin vittu se on pyytää, että pääset syöksimaan. No todellakin, sä 3 000 siitä. Sä oot pellejä vaan, kelle vittu raakeen pariita. Sä lääkellä siitä joutuu antamaan anteeks. Vittu se on totta, et vittu battle voittaa Lahteen. Me vaadittiin